Terve Bitte. Moi! Kerro mitä tapahtuu seuraavaksi. Mä menen sit hyppäämään. Nyt on perjantai, loma alkaa. Kyllä. Oi vitsi. Joo, miten oot päätynyt tämmöiseen tilanteeseen, että pitäisi lentokoneesta hypätä pihalle? Joo. Ehkä mä oon vähän tämmönen adrenalin junkie. Okei. Kaikki huvipuistot laitteet ei välttämättä riitä. Pakko tulla tänne vähän. Katsotaan miten riittääkö tää mihinkään. Varmasti. Hyvä. Jännittääkö yhtään? Joo, autossa jännitin ihan hirveästi, mutta se meni jotenkin ohi, kun me tultiin tänne ja näin vähän paikat ja vaatteet. Ja... Kyllä. Ehkä mikä jännittää enemmän. Oot sä hypännyt? En oo hypännyt, ei ikinä. Meinaatko hypätä? Ei nyt ainakaan nyt vielä toista jakso suunnitelmissa. Katsotaan nyt. Katsotaan tää hyppy nyt alta pois. Jes. Siellä meillä kone ja potkuri pyörii jo, niin hypätään kyytiin ja katsotaan kuinka käy. Yes. Kiitos paljon. Jes, tohon käteen. Yes. Mikä oli parasta? En mä tiedä. Ehkä se alku jotenkin, siis se vapaakutous ja sit kun... Ai niin, mun piti ottaa rillit pois. Mä unohdin täysin. No, ei mitään. Ei se mitään. Sitten oli jotenkin semmoinen, mitä me on, missä me mennään ja kaikki silleen,
Mä tiedän, me ei kaikki ollut. Sitten se niinku loppui myös, kun ne joitikin niinku vaan leijuu ja katsoo ympäristöä. Niinku... Oli aika hieno ilta. Ja auringonlasku, vitsi. Näin. Nyt se on hyvä.